Niin hyvää iltaa vaan kaikille ja turvallisuuskurssia. Tuosta opinto-oppaasta hieman, eli opetellaan sähköpiirien perusteita ja sähköturvallisuusasiaa. Se sähköturvallisuus nyt on, ei ole mitenkään sillä lailla painopiste tässä, että kyllä niistä nyt vähän tässä alussa puhutaan, mutta tietenkin ajatus on nyt niin päin, että tällä kurssilla opetellaan turvallisesti muun muassa työskentelemään tuolla labroissa ja muutenkin opetellaan sähkön ominaisuuksia, että on se sähköturvallisuusasia tavallaan sekin. Eli sisältö tuossa, sähköturvallisuus, yleismittari ja sähkö ylipäätään, sitten tasasähköohmia, kirofillait ja teho, tasavirtapiirit, sisäresistanssi, vaihtosähkö ja mittalaitteita, kondensaattori, kela ja vaihtovirtapiirit. Tässä käydään hirvittävän määrä asiaa lyhyessä ajassa ja nyt koitetaan nyt jollakin lailla saada nämä, että saataisiin nyt kaikki jollakin lailla järkevästi, että päästäisiin edes vähän alulle tässä sähköhommien opittelussa. Viikolle on kotitehtäviä ja sitten 3 kertaa 3 tuntia labroja. Kyllä nyt saadaan kuitenkin alle 8 tunnissa käytännössä menemään. Ja eli joka viikolle tulee tehtäväksi muutama laskutehtävä, jotka palautetaan Moodleen. Ja niitä ei tarvitse alkaa tietokoneelle kirjoittamaan, te voitte kirjoittaa ne kynällä ja paperilla ja sitten ottaa vaikka kännykkäkameralla kuvaan ja laittaa sen kuvaan sitten Moodleen. PNG, JPG. Ei mielellään bitmappina, koska bitmap on pakkaamaton formaatti, niin niistä tulee niin mahdottoman isoja. Yksittäisen tehtävän arviointi on hyväksytty hylätty, mutta niitä nyt on kuitenkin jonkun verran, että siitä nyt kertyy niitä pisteitä. Sitten pisteitä, yksittäisiä pisteitä tulee enemmän kuin mitä näitä tässä tuo kotitehtäviä ja maksimipistemäärä tässä on, mutta näistä niin kuin jollakin laskukaavalla skaalaan sen 6 pisteeseen sitten ne pisteet lopuksi. Ja huomatkaa, tämä on tärkeä asia. Kotitehtävien palautusaika päättyy joka viikko ennen AC-tuntien alkua, eli myöhässä tulevia palautuksia ei oteta vastaan. Ja tämä on nyt sitten täysin ehdoton, koska se muuten johtaa täysin loputtomaan suohon niiden kanssa. Jos yhdelle antaa luvan, että minä otan myöhässä olevia vastauksia vastaan, niin sitten kohta kaikki niitä on tarjoamassa. Se menee aivan mahdottomaksi. Mä olen huomannut tämän jo niin monta kertaa, eli olen nyt siinä mielessä vähän tiukka tässä. Että arvioinnista siis tenttilabrat, kotitehtävät, maksimipisteet 32, läpimenoraja noin 11. Tuossahan tulee yhteensä 32 tosiaan, niin noin 1/3 siitä. Tästähän ei siis anneta erillistä arvosanaa, vaan tämä kuuluu tuohon 15 pisteen kokonaisuuteen. Eli siitä tulee sitten yksi yhteinen arvosana. Pelkkä läsnäolo videoluennolla ei riitä läsnäoloksi. Minä en kirjaa näitä mihinkään, vaan täytyy olla joku konkreettinen suoritus. Kotitehtävä, palautus, yksittäinen edes tai labroihin osallistuminen. Tähän hakemistoon tältä löytyy tämä AC-linkki ja tänne tulee sitten nämä tallennetut materiaalit. Mä siis menen YouTubeen. Tuolta löytyy tuo teoriamateriaali, muutama PowerPoint-sarja PDF-muodossa. Tuolla on harjoitustehtäviä. Näitä tässä nyt tullaan käymään lävitse ja nuo tehtävänumerot sitten tuolla kotitehtävissä viittaa näihin harjoitustehtäviin. Eli nämä ensimmäiset kotitehtävät on nyt siis tämmöisiä kirjallisia, eli esseetyyppisiä, se on poikkeus. Yleensä ne on joko monivalintatehtäviä tai laskutehtäviä näillä kursseilla. Mutta tuommoinen kevyehkö lasku nyt, eli noihin sähköturvallisuusasioihin liittyviä esseekysymyksiä tässä ensimmäisessä. Tuohon klikkaa, tuolla on kysymykset. Ne voi joko kirjoittaa suoraan ne vastaukset tähän kommenttikenttään tai tuonne lisäpalautuslinkin kautta tiedostona.
Tuolla näette nuo tiedostoformaatit, mitä se hyväksyy, JPEG, PNG, PDF, TXT. Erityisesti on syytä huomata, että Word and Docx-formaatti ei ole sallittu, johon on montakin syytä. Yksi on se, että se on hidas avata, ja toinen on se virusriski, mikä niihin liittyy. Ja nämä kakkoset ja nämä tehtävät on täällä koko ajan auki, mutta niitä voisi siis tehdä jo etukäteenkin. Mutta tuolta näette sitten, missä päivämäärä on mennessä, ne on palautettava. Niin on aina ennen tuntien alkua sitten sulkeutuu ja ratkaisut tulee näkyviin. Sitten täältä löytyy, tuolla on vielä tuo harjoitustehtävä linkki, jossa on ne samat tehtävät. Me tullaan käyttämään tämmöistä LTSpice-simulointiohjelmaa tällä kurssilla. Sen voi sitten tuolta latailla omille koneillenne. Katsotaan, joko me tänään sitä tässä opeteltaisiin käyttämään. Tuolla Windowsille ja Macille löytyy. Mutta voitte sinne jo tässä jossain välissä latailla sen. Eli tuo simulointi tarkoittaa sitä, että me voidaan siis tehdä ne kytkennät tietokoneella. Se tietokone laskee kaikki jännitteet, virrat ja niin edelleen, mitä siinä kytkennässä kulkee. Ja saadaan sitä kautta sitten niin tutkittua sähköpiirien toimintaa. Ilman, että niitä tarvii varsinaisesti rakentaa ja vaikka muutella sitten sillä arvoja ja tutkia, mitä tapahtuu. Apuohjelmia ja hyödyllisiä linkkejä, tuolla on tuo Spice edelleen. Oikeastaan näistä nyt ei... Tuo Octave nyt on ehkä semmoinen, että minä itse sitä käytän. Se on tämmöinen numeriseen laskentaan keskittyvä ohjelmisto. Sillä on nopea noita laskulopputuloksia. Tai laskea samoja asioita, mitä nyt laskimilla laskee, niin tuolla... No ei ole laskinta itsellä nyt tässä semmoista. Ja toisaalta kun minä lasken tuolla Octavella, niin se näkyy teillekin sitten ne tulokset siinä samalla. Syytä on kerrata teidän sitten, jos on hakusella tämä yksikköjärjestelmä. Sähkövirtahan on SI-järjestelmän perusyksikkö muun muassa. Ja nyt sitten tärkeitä on nuo kerrannaisyksiköt. Nämä, varsinkin tänne pienempään suuntaan, eli millimikro, nano, piko. Eli milli on 10 potenssia miinus 3, eli 0,006. Mikro on 10 potenssia 6, nano on 10 potenssia miinus 9, 10 potenssia miinus 12. Eli teidän on nyt syytä sitten opetella joko taskulaskimella tai Excelillä tai jollakin ohjelmistolla. Katsotaan yhdessäkin tietenkin niitä tässä kurssin ja luentojen aikana. Mutta niin on syytä opetella laskimella ottamaan nämä kerrannaisyksiköt niin sujuvasti. Koska heti kun meille tulee kondensaattori kehiin, niin sillä tarvii noita suuria negatiivisia potensseja. Tietenkin sitten kun taajuutta tarkastellaan, niin siellä meillä on kilohertsiä ja megahertsiä. Tämä on ennen ollut erillinen kurssi 3OP:ksi, sillä on tuo näkyy toinen kurssikoodi, mitä meillä on käytössä. Vähän noita osaamistavoitteita katsotaan, eli opiskelija osaa nimetä virtapiirien perussuuret ja kykenee soveltamaan peruslakeja. Yksinkertaisten virtapiirien ominaisuuksien selvittämiseksi. Niitä peruslakeja ei ole monta. Lähinnä Ohmin laki ja Kirchhoffin kaksi lakia, jännite- ja virtalait. Ne kun hallitsee, niin pärjää jo tosi pitkälle sähkötekniikassa. Se ei ole edes mitenkään, niin kuin, siinä ei ole yhtään liiottelua. No, sitten opiskelija tunnistaa sähköön liittyvät vaaratekijät labraoloissa ja osaa suhjautua niiltä. Ja opiskelija osaa käyttää turvallisesti tavanomaisia laboratoriomittalaitteita. Tämän takia se olisi hirveän tärkeää, että te osallistuisitte niihin labroihin.
Tuo labran turvallinen toiminta tietenkin katsotaan sitten labran vuoroilla. Tuossa nyt lähinnä tuo sisältö, mitä tässä nyt käydään. Tämä materiaali, mikä täällä on, niin riittää varsin mainiosti kurssin suoritukseen. Tuota Ahorannan kirjaa löytyy kirjastosta, ainakin ennen on löytynyt. No, nämä perusasiat on, käydään tietenkin läpi lähes kaikissa elektroniikka- ja sähkötekniikan oppikirjoissa. Että niin kuin materiaalia toki löytyy. No, muutama sana opiskelutekniikasta tähän alkuun vielä. Eli täytyy muistaa se levon ja ravinnon ja liikunnankin osuus, että helposti sitä sitten, jos on töitä ja on perhettä ja muuta, niin ja vielä opiskelee siinä sivussa, niin voi olla, että se oma aika tahtoo jäädä aika vähäiseksi, mutta täytyy yrittää muistaa kuitenkin huolehtia noistakin asioista. Varsinkin tämmöisissä insinööripuolen opinnoissa harvoin pelkkä, vaikka kuinka aktiivisesti kuuntelee, niin se harvoin valitettavasti riittää. Täytyy myös sitten itse yrittää tehdä, laskea laskuja ja tehdä niitä muita tehtäviä. Se on vähän niin kuin polkupyörillä ajo, että ei sitä opi videota kahtumalla. Ja se voi alussa teettää paljonkin töitä sitten, jos joutuu esimerkiksi noissa matemaattisesti kovin pitkältä takamatkalta lähtemään. Mutta koetetaan selviytyä. Sähköä sinällä on aika abstrakti aihe, että kaikki me sujuvasti sitä käytetään, niin koko yhteiskunta suurin piirtein romahtaa, jos sitä ei olisi, mutta sitähän me ei voida nähdä. Että se on sinällään aika abstrakti aihe. Me vaan nähdään sen vaikutus. Tuo on ihan mielenkiintoinen kommentti. Tämä ei ole minun tekemä tämä slaidi, mutta niin kuin kollega on kirjoittanut tähän, että tämä oppimistyyliteoria, että jotkut ihmiset oppivat parhaiten näköhavaintojen, jotkut kuulohavaintojen ja jotkut tuntaisten kautta, on todistettu useissa tutkimuksissa pelkäksi myytiksi. Eli toki erilaisia oppimistyylejä on, mutta se ei ole ehkä ihan niin yksiselitteinen kuin on aikaisemmin luultu. No sitten, jos meillä nyt tulee ylipäätään, jos mennään vähän näitä ensiavun perusteisiin seuraavaksi, jos nyt tulee ylipäätään joku hätä, 112 on tietenkin se numero, mihin voidaan soittaa. Se nyt koskee joko sähkövahinkoja tai mitä tahansa, mitä nyt voi sattua. Tämä saa myös puhelimeen tuon 112 Suomi-sovelluksen. Se on siitä hyvä, että se, vaikka te ette itse tiedä, missä se on, niin se sovellus ilmoittaa, jos teillä on GPS-puhelimessa, niin kuin nyt nykyään kaikilla käytännössä on, ja siinä vielä se sijaintitieto on päällä, niin se ilmoittaa hätäkeskukseen automaattisesti teidän sijaintitietomme. Eli varsin handy. Tuo tieto nyt on tuossa siis jonkun verran jo vanhentunut, en todennäköisesti se toimii myös noissa nyt jo. No sitten on tämä in case of emergency kontakti. Voi auttaa lähiomaisen tavoittamisessa, josta ette itse pysty kertomaan, kuka tämä lähiomainen on. Eli tallennetaan tuo ICE-lyhenne omaisen puhelinnumeron yhteyteen. No tietenkin se ongelma on siinä, että yleensä kaikilla puhelimissa on joku lukitus. Niin siihen löytyy tuota punaisen ristin mobiilisovellus, joka lisää tämän ICE-kontaktin tiedot puhelimen lukitusnäytölle. Eli ne näkyy siinä sitten vaikka puhelin olisikin lukossa. Varsin handy oivallus tuokin. Löytyy sovellus hakusanoilla punainen risti. Eli tuota, se sähkön vaarallisuus perustuu siihen, että sähkövirta häiritsee ihmisen hermojärjestelmän toimintaa. Eli
Sydänhän on sähköinen laite ja se nyt pumppaa sillä tietyllä tahdilla jostakin 50-100 kertaa minuutissa verta. Ja nyt esimerkiksi jos tuolta verkkovirta pääsee menemään ihmisen läpi, se värähtelee 50 kertaa sekunnissa. Ja se voi saada siis tämä verkkovirta aikaan sen, että se sydänkin lähtee värähtelemään sillä 50 hertsiä sekunnissa. Joka aiheuttaa tämmöisen eteiskammion värinen. Eli vaikka se sydän nyt siinä värisee, niin se ei pumppaa verta. Kaikkein vaarallisinta on, se sähkö siis pääsee kulkemaan suoraan sydämen läpi, eli esimerkiksi vasemmasta kädestä oikeaan jalkaan tai vasempaan jalkaan, niin kuitenkin, että se kulkee suoraan sydämen läpi. Että jos toisella kädellä vaikka ottaa kiinni jostakin tuota jännitteellisestä paikasta ja sitten on vaikka avoilla märällä lattialla, niin silloin tulee helposti sähköisku, kun tietenkin vesi on vielä johtaa hyvin sähköä. Jos sattuu olemaan kumikengät jalassa, niin tilanne ei ole ihan niin paha, koska kumi on erittäin hyvä eriste. Silloin se ei pääse niin suuri virta. Se sähkö voi johtaa verisuonia pitkin myös, ja olen kuullut jossakin ensivikurssilla tämmöistäkin tilanteesta, että ihminen oli saanut sähköiskun ja toiminut ensin jonkun ehkä melkeinpä vuorokauden sen jälkeen ihan normaalisti ja sitten kuollut pois, kun ne oli palannut jotenkin ne verisuonet. No joo, jännitteet luokitellaan sitten ei-sähköiskun vaaralliseksi ja vaaralliseksi, eli 24 volttia on raja. Eli sitä pienempiä tasa- ja vaihtojännitteitä pidetään turvallisena. Esimerkiksi leluissa tämä on suurin sallittu jännite. Mutta kannattaa huomata, että pienikin jännite voi saada aikaan suuren virran, jos se laitteen resistanssi on kovin pieni. Eli jännitehän ei tapa, vaan virta. Suurikin jännite voi olla, jos virta ei pääse kulkemaan syystä, että siinä välissä on suuri sähkövastus, eli resistanssi, jolloin virta jää pieneksi. Ei on UPR. Noissa meidän oppilasvehkeissä meillä tyypillisesti on 5 ja 15 volttia. Ja signaaligeneraattorista vaihtojännite taitaa olla 10 volttia. Missään, mitä niistä saa. Eli jos niissä järjestelmissä ei ole ihan oikeata vikaa, niin niillä ei saa itsensä hengiltä. Toki siellä tietenkin on ihan tavalliset nuo pistorasiat, joihin tietenkään tuolla sielläkään labroissa ei saa mennä tunkemaan mitään ylimääräistä. Erityisesti niitä mittauksessa käytettäviä banaaninjohtimia ei saa mennä tunkimaan pistorasioihin, vaan ainoastaan niille varattuihin paikkoihin, mutta ne käyvät sillä labrassa sitten läpi. No, verkkosähköhän Suomessa on 230 volttia ja 50 hertsiä. Se on jo hengenvaarallinen. Tuo 230 volttia on niin sanottu tehollisarvo. Eli se on se on vaihtojännite, niin se on tuo 230 volttia vastaan, on niin kuin se lukema, mikä olisi vastaava tasajännite, mikä sieltä verkosta tulisi. Se huippuarvo on tuo kertaan, eli juuri 2, eli 310 volttia on se suurin jännite, mitä pistorasiasta tulee hetkellisesti. Suomessa on tämä kolmivaihijärjestelmä, eli tämmöisiin pieniin laitteisiin niin sitä kolmesta sähkövaiheesta tulee vain yksi kerrallaan. Sitten esimerkiksi liesiin ja saunakiukaaseen tulee kaikki kolme. Ja yleensähän se kannattaa ottaa sulake pois päältä, jos niitä joutuu jotakin. Sen lamppujahan joutuu joskus vaihtamaan.
Niin, että joutuu ottamaan sieltä ne piuhat esille. Silloin kannattaa ottaa se vastaava sulaketalosta pois. Kannattaa, jos asuu omakotitalossa tai semmoisessa talossa, missä nyt on sulaketalo siinä käytettävissä, niin toki sitten kannattaa kotonakin tutustua siihen, että miten sitä käytetään. No niistä kodin sähkölaitteista tosiaan sen verran, että jos ei tiedä mitä on tekemässä, niin tietenkin kannattaa sitten jättää kytkemättä. Nykyään sen sokeri, niin sanotun sokeripalan lamppuihin taitaa saada itsekin vaihtaa. Silloin toki ehdottomasti täytyy olla jännitteetön se systeemi, koska sieltähän se saa sen verkkojännitteen näpeilleen kyllä, jos tuota ei sitä tee. Nykyään nuo lamput on sinne, niissähän on tuota töpseli mukana ja uudemmissa asunnoissa on myös sitten se valmiina nuo pistorasiat siellä lampussa, että niitä ei tarvitse kytkeä, mutta jos on vanhempi asunto, niin niitähän ei silloin ne joutuu mahdollisesti kytkemään suoraan sokeripalaan. Niin, sitten on syytä huomata, että pienikin akku saattaa antaa suuren oikosulkuvirran. Eli oikosulkuvirta tarkoittaa sitä, että se pääsee se varaus purkautumaan esteettä ilman, että siinä on mitään sisäresistanssia välissä. Jopa tuommoinen 1,5 voltin tavallinen sauvaparisto antaa 2 ampeeria virtaa hetkellisesti. No, auton akku on jo taas semmoinen, jolla voi saada itseltään hengen halutessaan pois. Eli siinä sieltä saa 100 ampeeria ulos. Ja se jo sulattaa paksunkin kuparin johdon. Eli ennen vanhaa autoja käynnisteltiin kaapeleilla. Nykyään ne alkaa olla niin paljon tietotekniikkaa niissä, että sitä ei enää oikein uskalla tehdä. Enkä nyt oikeastaan voi suositella kellekään sitä hommaa, että suosiolla kutsuu sitten niin kuin hinurin, jos se ei lähde käyntiin. No noita puhelimen akut, sielläkin täytyy varoa kytkemästä oikosulkuun, koska sieltäkin saa hetkellisesti suuria virtoja. Ei nyt ehkä ihan tappavia, mutta saattaa sulattaa kuitenkin sieltä jotakin lähistöltä. Tai sitten tulipalon. No tuossa vähän graafia noista kuolemaan johtaneista sähkötapaturmista. Niin kuin näette, niin rajua laskuahan siinä on ollut tuolta, sanotaanko, maalikoilla tuolta 50-luvun puolivälistä ja ammattilaisilta 60-luvun puolivälistä, että ne on mennyt lähes nollaan. Labran turvallisuusohjeet katsotaan tarkemmin sitten niissä itse labroissa. No joo, jos sitten se vahinko nyt pääsee tapahtumaan, niin tietenkin ensimmäisenä, ja jos tulette tilanteeseen, että epäilette, että on nimenomaan sähkötapaturmasta kysymys, niin se tärkein asia nyt on tietenkin, että ei pidä rynnätä siihen tilanteeseen päätä pahkaa. Nimittäin jos tämä uhri on nyt on jäänyt, saanut hyvin korkeasta jännitteestä iskun, on todennäköistä, että se on jäänyt kiinni siihen laitteeseen. Nimittäin se aiheuttaa korkea jännitevirta. No virtahan se itse asiassa on. Aiheuttaa lihaskouristuksen, niin se jää kiinni siihen johtimeen tai mihin nyt jääkään. Jos te menette sitä siitä pelastamaan, niin te jäätte itsekin siihen samaan. Eli se täytyy ensin, jos mahdollista, niin tehdä se kohde jännitteettömäksi jollakin pääkytkimellä tai sulakkeen poistamisella. Jos te ette tiedä, mistä se pääkytkin on tai sulake on, niin sitten otatte jonkun pitkän kuivan puukepiin ja sillä tökkäätte sen uhrin ensin irti siitä. Ette tiedä itse siihen samaan. Ja tietenkin ensimmäisenä täytyy sitten tsekata, onko uhri tajuissaan. Jos ei ole tajuissaan, niin tsekataan, että hengittääkö.
Jos hengittää, niin kylkiasentoon. Soitto hätäkeskukseen. Jos ei hengitä, niin sitten pitäisi aloittaa elvytys. Puhalluspainelu, elvytys. Ja pitäisi sinne hätäkeskukseenkin jossakin välissä soittaa. Tietenkin, jos on yksin paikalla, niin se on vähän hankala. Se on se puhalluspainelu, elvytys niin rankkaa, että sitä ei edes kovakuntoinen ammattilainen kovin monta minuuttia jaksa tehdä. Että siinä olisi tietenkin hyvä saada joku kaveriksi. Ja mahdollisimman äkkiä sitten se ammattiapu paikalle. Koska niin kuin itsellä teillä voimat loppuu aika äkkiä siinä hommassa. Puhallusosa siinä elvytyksessä monesti on varsin hankalaa. Ensinnäkin, että sen saa ylipäätään sen ilman menemään. Varsinkaan jos ei ole käynyt ensiapukurssia, niin se todennäköisesti ei onnistu. Ja muutenkin se, vaikka niin kuin tietäisikin miten se tapahtuu, niin se voi olla muusta syystä sitten, vaikka jos se uhri on oksentanut tai muuta, niin hankalaa, että se on ihan totta, että korostetaan sitä, että se painelu-elvytyskin on tyhjää parempi. Koska sillä nyt voi saada sen sydämen käyntiin, jos se on pysähtynyt kuitenkin. Tuolla on tuo Punaisen Ristin video. Minä luulen, että me ei nyt sitä tässä ruveta katsomaan. Kaikki sen osaa tuolta itsekin katsoa. Tuossa vielä itse asiassa näitä samoja juttuja vielä sanallisesti tai tekstimuodossakin. Mä nyt tässä tulee oikeastaan tuossa sanottuakin jo. No, tässä meillä on yksinkertainen virtapiiri, jos lähdetään nyt tämmöisestä esimerkiksi liikkeelle. Elikkä sähköapin kolme perussuhdetta on virta, jännite ja resistanssi. Ja tässä tämmöisessä yksinkertaisessa virtapiirissä meillä nyt se tuo parista toimii jännitteen lähteenä, eli jänniten lähteenä. Paristossa on plus- ja miinusnavat. Sähkö tarvii tämmöisen suljetun virtapiirin kulkeakseen, eli tuolla esimerkiksi tuo kytkin, joka tuolla kuvassa vastaa tuota, täytyy olla suljettu, että siinä sähkö kulkee. Sähkö ei ilmassa kulje, hyppysähköä niin sanotusti ei ole. Ja nyt sitten sähköähän käytetään sen tarjoamaa energiaa sitten tekemään jotakin. Mutta esimerkiksi tässä meillä on lamppu, se voi olla myös joku moottori tai mikä tahansa sähköinen laite, mikä nyt sähköllä toimiikin. Mutta kuitenkin siinä lähtökohta on se, että meillä on tämmöinen joku lähde, joka tuottaa meille tämmöisen potentiaalieron, eli jännitteen, plus- ja miinusnapojen välille, joka saa sitten sähkövirran kulkemaan. Sähkövirta itsessään on siis elektronien tai yleensäkin varattujen partikkeleiden liikettä, käytännössä elektronien liikettä näissä meidän normaaleissa laitteissa. Ja nyt jos meillä on tämmöinen tasavirtapiili, niin elektronit siis kulkee miinusnavasta plusnapaan ympäri tätä piiriä. Ja samalla ne tuottaa sähkötehoa. Tai tämä paristo tuottaa sähkötehon, joka sitten kuluu jännitehäviönä näissä laitteissa, mitä tässä piirissä on. Eli se jännitehäviö kuluu tämän lampun sytyttämiseen esimerkiksi tässä. Nyt johtuen muinaisten fyysikoiden käytännössä Benjamin Franklinin väärinkäsityksestä meillä on käytössä tämmöinen merkkisääntö, että sähkövirta ja elektronit kulkee vastakkaisiin suuntiin. Johtuen siitä, että Franklin luuli, että elektroni on positiivisesti varattu. Se vasta myöhemmin selvisi, että se on negatiivisesti varattu. Eli tämmöisessä kytkennässä sähkövirta kulkee siis plussasta miinukseen, mutta elektronit kulkee miinuksesta plussaan. Resistanssi eli sähkövastus. Kuvaa, miten
joku asia vastustaa sähkövirran kulkua. Mitä suurempi resistanssi, sitä enemmän se vastustaa. Resistanssin mittayksikkö SI-järjestelmässä on ohmi. Sitä merkitään tuommoisella hevosen kengän näköisellä kreikkalaisella aakkosella. Ja se on niin kuin voltti per ampeeri. Eli sähkövirran yksikköhän on ampeeri. Koottaanpa ne tuossa kohta tuohon. Näville laita vaikka kalvolle kirjoitan nuo. Jännitteen yksikkö on voltti. No se on, että sähköisiä mittauksia tehdään. Näppärä työkalu on tämmöinen yleismittari, jolla voidaan mitata jännitteitä, virtoja ja resistanssia. Tätä opetellaan käyttämään sitten tuolla labroissa. Tämä SI-järjestelmän mukainen perusyksikkö on sähkövirta. Symboli on iso I. Iso I-kirja, mä nyt merkkasin noin. Ja yksikkö on ampeeri. Jännite. Merkitään joko U:lla tai V:llä. On voltti. Ja sitten on resistanssi. Iso R-kirjain yksikkö on ohmi. Ja tuo on tuommoinen kreikkalainen suuraakkonen, siis tuo yksikön tunnus. Tämä kirja on siis yksikön tunnus. Ja näiden välillähän nyt on tämä tunnettu ohmin laki. Nyt me yleensä merkitään näitä. Vastus on se fyysinen komponentti, sitä merkitään tämmöisellä laatikolla. Sitten siitä vedetään johtimia. Ja tässä meillä nyt on vaikka R, jonka resistanssi on, se on vaikka 100 ohmia. Ja sitten me merkitään tuohon jännite. B tai U. Volttia. Eli tuossa vastuksessa tapahtuu niin sanottu jännitehäviö, jonka suuruus on 10 volttia. Mitä se jännitehäviö tarkoittaa? Tullaan siihen hetken päästä. Ja näiden perusteella me nyt voidaan laskea tämän vastuksen läpi kulkeva virta. Virta I. Jos meillä on U on R kertaa I, niin miten me tuo virta siitä saadaan ratkaistua? Palataanpa vielä hetkeksi tuohon. Nyt tässä nyt tulee tämmöistä yksinkertaista yhtälön ratkaisua. Minä en ala mitään muistikolmioita käyttämään. Mutta se yleisperiaate, kun mikä tahansa yhtälö teillä on, niin kannattaa muistaa, että tuo yhtälön molemmat puolet voidaan aina kertoa ja jakaa samalla luvulla. Eli nyt jos me halutaan tuosta I ratkaista. Annapa tuohon tuommoinen lisää pikkuinen. Niin jaetaan molemmat puolet R:llä. Pannaan ensin tämä näin. R kertaa I on U. No voi järjestys vaihtaa ja sitten jaetaan molemmat puolet R:llä. No R per R on 1. Tänne jää I ja tuonne tulee. Samalla periaatteella me voidaan ratkaista mikä tahansa näistä. Silloin R on U per I ja niin edelleen. Eli se, kun tuo nyt muistaa, että niinku yhtälö
yhtälössä molemmat puolet voidaan aina jakaa ja kertoa tai jakaa tai kertoa samalla luvulla ilman, että se yhtä suuruus muuttuu. Se on minusta se, niin kuin se yleispätevin tapa tämmöisten yksinkertaisten yhtälöiden ratkaisussa. Samaten voidaan yhtälön molemmille puolille lisätä tai vähentää samaa lukua ilman, että se yhtä suuruus muuttuu. Noin. Eli I on U per R. Se otetaan arvot paikalleen 10 volttia jaettuna 100 ohmia 0,1 amperia. Ja tämä on nyt siis 100 milliampeeria. No oikeastaan nyt kun me on määritelty nuo käsitteet, niin me ehkä voidaan vähän katsoa näistä mittaamisestakin. Eli nyt tämmöisellä tavallisella yleismittarilla voidaan mitata jännitettä, resistanssia ja virtaa, kaikkia näitä. Ja tyypillisesti se tuo COM on nyt on tämä maapiste, joka on siellä jännitelähteen se miinuspuoli. Missä meillä olisi kuva täällä. Eli tuo aina sen musta kytketään tänne. Oli se nyt paristo tai jännitelähde siellä sähkölaborien mittauspisteessä, se miinusnapa on esitetty mustalla reijällä ja punaisella plussa. Niin aina sinne tuo miinus on se niin sanotusti matalamman sähköisen potentiaalin puoli, eli sinne pannaan aina tämä miinuspuoli, tuo musta, eli tuo kommi, ja tuo punainen on se niin sanottu kuuma pää, eli mittauspää, jossa sitten se on se korkeampi potentiaali. Jännitehän on kahden pisteen välinen potentiaaliero, eli minä nyt en lähde tästä sähköisestä potentiaalista hirveästi puhumaan, mutta tässä piirissä nyt se, no joo, palataan siihen myöhemmin, en nyt lähde sotkemaan tässä vaiheessa sitä asiaa. Tässä tuosta pisteestä saadaan mitattua jännitteet ja resistanssit, ja sitten kun mitataan virtoja, niin täällä on erilliset reijät näille virran mittauksille. Yleensä siellä on toinen reikä, josta saa tämmöisiin jonnekin muutamaan 100 milliampeerin asti mitattua, jossa on sulake. Ja sitten on tämmöinen suurempiin virtoihin asti on toinen reikä. Tässä nimenomaan tässä mittarissa sekin, siinäkin on sulake, mutta joissakin malleissa tämä on, tässä ei ole sulaketta sitten tässä 10 ampeerin pisteessä. Yleensä näillä sinne 10 ampeerin asti pystyy tavallisilla mittarilla mittaamaan näitä. Kun mitataan jännitteitä ja virtoja, niin jännitettä mitatessa mittari on aina tämän mitattavan kohteen kanssa rinnan. Eli me mitataan se sähköinen potentiaali näiden tuosta pluspuolelta ja miinuspuolelta, ja nythän tässä tilanteessa käy niin, että se jännite, minkä tämä jännitelähde syöttää tänne piiriin, se kuluu jännitehäviönä tässä vastuksessa eli kuormassa, jolloin tämä pluspuoli täällä on nyt tuossa jännitelähteen plusnavan potentiaalissa, ja täällä tämä mittarin miinuspuoli on nyt tuolla jännitelähteen miinuspuolen potentiaalissa, ja nyt tässä nähdään sitten, minkälainen jännitehäviö tuossa kuormassa tapahtuu. No sitten kun meillä on virtamittaus, niin silloin se mittari täytyy saada sarjaan tämän kytkinnän kanssa, eli nyt se joudutaan tämä piiri katkaisemaan, ja sitten tämä mittari laitetaan osaksi tätä kytkentää itseään. Eli se on sarjassa tuon mittarin kanssa.
käytännössä kannattaa pyrkiä tekemään tuo, aina jos joudutte mittaamaan, niin teette mieluummin jännitemittauksen. Johtuen siitä, että silloin meidän ei tarvitse hajottaa sitä kytkentää. Eli jos te suoraan mittaatte virtaa, niin teidän täytyy se mittari saada tungettua sinne kytkentään sisälle. Sille täytyy saada joku semmoinen väli, mihin se tungetaan se mittari. Sen sijaan jännitemittaus voidaan tehdä vain sitä komponentin päistä. Ilman, että sitä tarvii katkaista sitä piiriä, mistä sitten kohtaa. Myöskin joissakin tilanteissa, varsinkin näissä meidän töissä, nuo virrat, mitä meillä on käytössä, on niin minimaalisen pieniä, että noiden mittareiden tarkkuus ei riitä. Ne on niin pieniä ne virrat, että ne menee alle sen yleismittarin mittaustarkkuuden, mutta jännitettähän me toki aina voidaan mitata, että siinä jännitteen mittauksessa tarkkuus riittää. Ja sen jälkeen, jos meillä on tiedetty tuo kuorman resistanssi ja me mitataan jännite, niin me millä lailla saadaan virta laskettua. No resistanssia siis voidaan mitata yleismittarilla laittamalla suoraan, että me mitattava kohde siihen näiden mittapäiden. Tuolla näkyy nuo mittapäät niin niiden väliin. Resistanssit vaihtelee tosi laajalla alueella alle ohmista miljooniin ohmeihin. Ihmiskehon kokonaisresistanssi on vain muutama sata ohmia. Yleismittarilla on myös tietty sisäinen vastus, sisäinen resistanssi, joka tulee mukaan tähän mittaukseen aina. Ja riippuen nyt sitten minkälaisella asteikolla ollaan, niin sitten se mitta-asteikko asteikolla ollaan, niin se vaihtelee vähän sisäresistanssi vielä. Eli nyt kun meillä on silloin jos meillä on tämä mittari tällä rinnan niin kuin jännitteen mittauksessa, silloinhan pyritään siihen, että tämä mittarin sisäresistanssi on mahdollisimman suuri. Toisin sanoen tämän mittarin kautta kulkee mahdollisimman vähän virtaa. Mutta kuitenkin nyt tässähän käy niin, että jos se sähkövirta toimii niin kuin vesijoessa, se valitsee aina sen pienimmän vastuksen tien. Ja nyt kun tuossa on tuommoinen niin sanottu solmupiste esimerkiksi tässä, virta voi valita, meneekö se tuon kuorman load kautta vai meneekö se tuon mittarin kautta. Ja nyt me halutaan, että mittarin kautta ei kulje virtaa. Täällä on niin suuri sähköinen vastus tällä mittarilla, että kaikki se virta, mikä täältä jännitelähteeltä lähtee, niin menee tuon kuorman kautta. Koska jos osa menee tätä kautta, niin me saadaan väärä tulos tässä mittauksessa. Me ei haluta, että tämä mittari osallistuu mitenkään tähän hommaan. No se on suhteellisen helppo järjestää. Eli on helppo laittaa iso sisäresistanssi tähän jännitemittarille niin, että sieltä ei mene virtaa läpi. Siksi se jännitemittaus yleensä onkin luotettavampi. Monessa suhteessa suositeltavampi tapa mitata kuin suora virtamittaus. No tässä sen sijaan, kun mittari on suoraan kytkettynä tähän piiriin, nyt me halutaan tässä, että se on mahdollisimman pieni se mittarin resistanssi, että kaikki virta menee läpi siitä ilman, että tässä mittarissa tapahtuu mitään jännitehäviötä. Ja nyt sitten käytännössä se ei kuitenkaan ikinä voi olla täysin nolla, vaan aina siinä vähän sitä on sitä sisäistä resistanssia, riippuen sitten sitä mittausskaalasta, eli sillä mittarissa on eri virta-asteikoita, millä sitä voidaan käyttää. Niin se sitten enemmän tai vähemmän, riippuen nyt siitä, mikä asteikko on, niin saadaan vähän toisistaan poikkeavia tuloksia johtuen siitä, että se resistanssi vaihtelee siinä. Elikkä nyt jos meillä on vaikka kolme paristoa sarjassa, niin silloin me saadaan täältä 4,5 volttia ulos. Mutta elikkä esimerkiksi jos tämä pannaan niin kuin
tämmöinen kolmen pariston sarjaan kytkentä polttamaan lamppua, niin se palaa hyvin kirkkaasti, mutta vain lyhyen ajan. Me saadaan sieltä iso sähköteho lyhyen aikaa. Sitten jos me pannaan nämä kolme paristoa rinnakkain, me ei saada sieltä kuin edelleen se 1,5 volttia ulos, mutta se palaa 3 kertaa pidempään. Tuossa on vähän tuota historiapläjäystä, lähinnä täällä on näitä name-droppailua nyt. Alessandro Volta mukaan on kehitetty tuo voltti. Se muistaakseni tutki jotakin tämä oli se kaveri, joka tutki niin kuin sammakoreisiä, että se johti sähköä sammakon jalakkaan ja sai ne sätkimään. Ja siitä saatiin jotakin todistusta siitä, että olipa siellä paha ääninen tekstiviesti, akuankumainos. No sitten oli tuo ampeeri, jonka mukaan on nimetty ampeeri. Myös tuo ohmi on nimetty Georg Ohmin mukaan. Sitten oli tämmöinen kaveri kuin Gustav Robert Kirchhoff, jonka mukaan on nimetty nämä virran ja jännitteen kaavat. Puhutaan Kirchhoffin ensimmäisestä ja toisesta laista. Ne on tuo Ohmilla lisäksi siis ne kaksi tärkeintä. Lisää nimiä Michael Faraday, jonka mukaan on keksinyt tämän sähkömoottorin ja sähkömagneettisen induktion. Tullut tämä Faraday, joka on ehkä oudompi. Se on kondensaattorin kapasitanssin yksikkö. Palataanpa siihen tuossa sitten viikon tai kahden päästä. Sitten tuo Kelan induktanssin yksikkö on nimetty tuon John Joseph Henryn mukaan ja Heinrich Hertzin mukaan. Taajuuden yksikkö hertsi. Nämä tehtävät on teillä ensimmäiset kotitehtävät, joten niistä ei tässä